Sä laittaisit oikeesti sen vaan sinne paidan alle. Koska klipsu on kadonnut, käytämme teippiä. Oikein hyvää päivää ja tervetuloa taas uuden videon pariin. SteelSeries on julkaissut tällaisen Rival 5 hiiren ja mehän avaamme tämän ja kurkkaamme miltä se näyttää ja millaiset ominaisuudet siinä on. Tämä SteelSeries on ollut niin mukava, että täällä ei tarvitse edes puukottaa tätä, kun täällä on tämmöiset pienet lärpäkkeet, mitkä voi vain kiskasta helposti täältä pois. No se ei muuten meni heti. Otetaan toinen. Ei sekään toiminut. Otetaan puukko. Se ihan toiminut niin kuin sen piti. Siinä itse hiiri sekä kansi. Tämä on melko nopeasti touhuttu paketti, koska sisältö oli aika lailla siinä. Noin. Ja sieltä löytyi sieltä löytyy tämä Product Information Guide-lappunen. Siinä on heti Welcome to Rival. Ja vieressä on sitten SteelSeries Enginestä pieni mainos, joka on tämä softa, millä voi sitten määritellä tätä hiiren eri nappien ominaisuuksia ja valoja. Löytyy osoitteesta steelseries.com/engine. Ja sitten meillä on itse hiiri. Tämä on siis langallinen hiiri kyseessä. Tämä on tämmönen oikein pehmeä punottu, paljon pehmeämpi kuin monella muulla tämä punous. Hiiri on musta, mattamusta, aika yleinen väri hiirelle, joten siitä juurikaan ei ole sanomista. Nappia mainostin, että näitä oli 9 kappaletta. Ja tosiaan tämä pitkä nappi täällä sivussa on tämmönen, mikä liikkuu ylös ja alaspäin. Eli siinä on 2 nappia, yksi ylös ja toinen alas. RGB:tä näyttää olevan myös. Tästä löytyy sivuilta 2 raitaa. Sitten on tuo SteelSeriesen logo. Ja tuolla näyttää olevan tuolla rullan reunassa vielä tuommoinen pieni viiva, mikä sieltä sitten loistelee. Lisäksi hiiren rullassa on jonkinnäköistä zigzag-kuviota. Hiiren sivussa on tuommoinen isompi laatta, jolla ei ole selvästikään, kun ei ole kuitenkaan mikään nappula tai mikään tällainen. Ja siinä ei ole tätä perinteistä grippiä, semmoista muovia, mitä yleensä näkyy näissä hiirissä, vaan se on samanlaista kovaa muovia kuin tämä muukin hiiri. Ainoa poikkeus tähän muuten mustaan ulkoasuun on tuo sivun DPI-pikavaihto kautta snaippausnappi, mikä tämän virallinen nimike sitten onkaan. Ominaisuuksia tästä löytyy seuraavanlaisia. Minä joudun lunttaamaan ne täältä kyljestä. Eli tämän hiirulaisen tuo herkkyys on 18 000 CPI:tä ja sensorina toimii TrueMove Air. TrueMove Air. Kyllä näin on. Nopeus on 400 IPS, kiihtyvyys 40 G:tä ja kytkimiä väitetään, että niitä voi klikkailla 80 miljoonaa kertaa. Eli siihen 80 miljoonaa mahtuu ehkä muutama headshot, toivottavasti. Vain oikeakätisille. Ja RGB:stä sen verran tuo 10 zonen, eli 10 alueen RGB, eli siinä pystyy sitten määrittämään 10 eri aluetta sille värille, miksi sen sitten itse haluaakaan. Ja painoa hiirellä on 85 grammaa, eli melko kevyt hiiri kyseessä. Johdon pituus on 2 metriä. Siinä oli aika hyvin nyt sitten nämä ominaisuudet, mitä tämä paketti minulle tässä nyt kertoi. Ja yhteensopivuus on PC, Mac ja Xbox. Eli pitäisi ainakin Xboxilla toimia, jos ei sitten muissa konsoleissa välttämättä. Sitä en mene lupaamaan, koska paketti kertoi minulle vain Xboxin. Kurkkaan vielä täältä minun lunttilapustani, että oliko minulla jotain muuta. Sellainen hiirulainen oli SteelSeriesen Rival 5. Ensi kerralla taas jotain muuta, joten se on morjesta.